Musta rastas on yksi Suomen tutuimmista pihalinnuista, ja se pesii usein aivan ihmisen lähellä, ei vain maaseudulla, vaan myös isoissa kaupungeissa. Vanhat omakotialueet ovat mustarastaan suosikkeja joutomaiden ja puistojen lisäksi. Mustarastas on hyvin kekseliäs löytämään itselleen pesäpaikan rakennetusta ympäristöstä. Tavallisia paikkoja ovat halkopinot, ulkorakennukset, risukasat ja milloin mikäkin, kunhan paikka tarjoaa riittävästi suojaa niin sään kuin havaittavuudenkin suhteen. Tällä videolla esiintyvä mustarastaspari rakensi pesänsä ulkoterassin edessä kasvavaan humalakasvustoon, melko vilkkaaseen ympäristöön. Pesän rakentaminen oli melko piilottelevaa hommaa. Vain harvoin pihalla oleskelija huomasi mustarastaiden rakentamistoimintaa. Myös haudonta-aika oli lähes näkymätöntä. Tässä noin 2 viikkoa kestänyt haudontajakso nähdään vain sekuntien mittaisena klippinä, siinä kun ei nyt ole hirveän paljon katsottavaa. Munien sisällä katseilta piilossa kyllä tapahtuu merkittäviä asioita. Tämä pesintä näytettiin live-striimissä kesällä 2025. Aikanaan 4 alastonta pientä poikasta kuoriutui lähes samanaikaisesti. Emot ruokkivat poikasia aluksi pienillä annoksilla. Naaras lämmittää poikasia kuoriutumista seuraavana yönä. Koiras tuo ruokaa poikasille ja yhdessä naaraan kanssa ne ruokkivat niitä niiden ensihetkinä. Aamun lämmettyä ruokinta kiihtyy ja molemmat emot osallistuvat siihen aktiivisesti. Muutaman ruokintakerran jälkeen annokset alkavat olla jopa valtavia. Lierot ovat ravinnossa pääroolissa. Seuraavien 5 päivän aikana poikasten kasvu on hurjaa. Niiden kuoriutumispaino lähes 5-kertaistuu. Tuon kasvun pystyy katsojakin havaitsemaan jopa päivän välein. Videolla päivät vaihtuvat yön pimeyden myötä. Tuossa livestreamin kommenttiosassa näkyy havaintoja ruokintatapahtumista ja niiden määrästä. Nämä yön kuvaukset eivät anna oikeaa kuvaa Suomen yön valoisuudesta. Pesä on aamuyöstä auringonnousun katveessa ja iltayöstä muiden rakennusten varjossa. Tähän aikaan tällä leveysasteella yön sysimustaa aikaa ei ole. Aurinko laskee illalla noin kello 23 ja nousee aamulla noin kello 4. Väliaika on vain eriasteista hämärää. Mustarastas koiras on helppo tunnistaa muista rastaista koko mustan höyhenpukunsa vuoksi. Pesintää seuratessa vanhemmat on helppo erottaa toisistaan. Näkyvin ero on koiraan kirkkaankeltainen nokka. Tässä ruokkimaan tulee koiras, naaras on jo paikalla. Nokan väriero on helppo havaita. Kirjallisuuden mukaan myös jo 1-vuotias mustarastaskoiras voi pesiä. Silloin nokka ei vielä ole yhtä selkeän keltainen. Itse en ole tavannut pesimässä tällaisia nuoria koiraita. Höyhenpuvutkin eroavat aikuisilla toisistaan. Koiras on kiiltävän musta ja naaras tumman ruskea, usein hieman himmeästi kirjailtu.
Poikasten kasvu on näinä ensimmäisinä 5 päivänä ollut valtavan nopeaa. Tässä vielä vertailuksi kuva kuoriutumispäivältä. Poikasten kokoero kuoriutumispäivän nähden on selkeä. Kasvu alkaa tästä eteenpäin tasoittua, koska yhä suurempi osa energiasta kuluu höyhenpeitteen kehittämiseen, eikä pelkkä painon lisääntyminen enää ole hallitseva tekijä. Naaras jää usein hämärän ajaksi pesään, vaikka poikasilla on jo lämmittävä höyhenpeite. Mahdollisesti se vartioi poikasia paikan päällä, etteivät ne ala liikkua liikaa ja paljasta sijaintiaan öisin liikkuville pedoille. Koiras on jossakin lähettyvillä valmiina varoittamaan hälytysäänellä, jota poikaset kyllä tottelevat vaikenemalla. Mutta varma on aina varmaa näinä linnunpoikasen elämän vaarallisimpina aikoina. Näinä seuraavina päivinä ei tapahdu sen kummempia kommelluksia. Työn täyteisiä ovat emojen päivät. Tässä vaiheessa kaikki näyttää etenevän ilman häiriöitä. Pesä on hyvin suojassa humalakasvuston sisällä, eikä sitä erota helposti edes läheltä katsottuna. Tällainen näkösuoja on pesinnän kannalta ratkaisevaa, sillä rakennetussa ympäristössä pesiä etsivät ennen kaikkea ne lajit, jotka liikkuvat aivan ihmisen arjen keskellä. Pihapiirissä liikkuu kyllä kulkijoita. Kissa kulkee omia reittejään, pysähtyy välillä kuuntelemaan ja jatkaa matkaa. Se liikkuu lähellä maata, ja jos pesä olisi alempana, tilanne voisi olla huolestuttavampi. Toinen mahdollinen pesäntarkkailija löytyy usein ylempää. Harakka seuraa ympäristöä näköaistin varassa ja oppii nopeasti, mistä kannattaa etsiä. Tällaista etsijää vastaan voi suojautua vain hyvällä näkösuojalla. Myös orava liikkuu kasvustossa. Se ei ole erikoistunut pesärosvo samalla tavoin kuin varislinnut, mutta liikkuu ketterästi samoissa rakenteissa, joissa pesä sijaitsee. Siksi senkin kohdalla pesän sijainti ja peitteisyys ratkaisevat. Tällä kertaa kaikki osuu kohdalleen. Pesä on jäänyt huomaamatta, eikä yksikään ohikulkijoista ole kiinnittänyt siihen ratkaisevaa huomiota. Tällaisessa tilanteessa pesintä voi edetä pitkälle ilman häiriöitä, mutta tilanne voi muuttua nopeasti, jos pesä paljastuu. Silloin tapahtumat etenevät usein hetkissä. Yleensä jos pesä tulee havaituksi, sen tuho on yleensä koko pesuetta koskeva. Tässä pesässä näin ei ole käynyt. Ainakaan vielä. Silmät ovat auenneet ja poikasten tapa reagoida ympäristöön muuttuu. Ne eivät enää reagoi pelkkään kosketukseen tai ääneen, vaan alkavat suunnata toimintansa kohti liikettä. Päät nousevat nopeammin, liikkeet tarkentuvat ja kilpailu ruuasta muuttuu aiempaa aktiivisemmaksi. Ukkosmyrsky alkaa yllättäen. Jyrinä on melkoinen. Emot jatkavat ruokintaa keskeytyksettä, ovat tottuneet erilaisiin luonnonilmiöihin. Eivätkä poikasetkaan tuosta ukkosen jyrinästä järin paljoa välitä. Ruoka on tässäkin tilanteessa numero 1. Poikasten kasvanut paino alkaa vaikuttaa myös pesän rakenteeseen, ja humalakasvusto antaa vähitellen periksi. Pesä painuu alaspäin.
Tässä vaiheessa myös vanhempien tapa syöttää poikasia muuttuu. Ne eivät enää asetu pesän reunalle, vaan syöttävät poikasia roikkumalla kasvustossa, usein pää alaspäin, mikä vähentää pesään kohdistuvaa lisäpainoa. Kasvusto on jo kuormittunut, ja jokainen lisäkuorma voi vaikuttaa pesän kestävyyteen. Tässä koiras tuo poikasille suuren lierosatsin. Joko emo menetti hetkeksi otteen ruokinnan hallinnasta, tai poikaset ahneuksissaan sähläsivät. Samaan lieroon tarttuivat sen eri päistä ja alkoivat niellä. Noin 7 minuutin väännön jälkeen tilanne ratkesi. Saapa nähdä, oliko ahneen palkka hyvinvointi vai jotakin muuta. Salomonin tuomiota tästä ei kuitenkaan tullut, eikä toinen niellyt toista, vaikka luonnossa tällaistakin on tapahtunut, tosin useammin matelioilla. Kamppailun voittanut oli silmin nähden väsynyt, mutta ravinto meni perille. Siipilihasten harjoittaminen näkyy selvästi, ja pesä alkaa käydä ahtaaksi. Yksi uskalikko päätti hakea tuntumaa pesän ulkopuoliseen elämään. Humalakasvusto osoittautui sitkeäksi, eikä siitä noin vain mennä läpi. Poikanen jäi hetkeksi kiinni, mutta pääsi lopulta irti ja palasi pesään. Se oli hyvä ratkaisu, sillä muutaman tunnin kuluttua alkoi kesän kovin sade- ja ukkoskuuro. Emo tuli jo hyvissä ajoin pesälle. Vaikka pesä on lehvästön ja räystään suojassa, sinne satoi silti runsaasti vettä. Emo suojasi poikasia sateen ajan. Ruokintaan sade ei pitkäksi aikaa haittaavasti vaikuttanut. Päinvastoin, lierojen hankinta helpottui, koska ne nousevat sateella maan pinnalle. Erilaiset sääolosuhteet, tämänkaltaiset rajuilmatkaan, eivät ainakaan näin keskikesällä näyttele isoa osaa mustarastaan pesien tuhoutumisessa. Valtaosa pesien tuhoista on johtunut aiemmin esitellyistä muiden lajien saalistuskäytännöistä.
Myöhään illalla ilmeisesti sama poikanen toteuttaa pesästä lähdön, tällä kertaa esteettömään suuntaan. Ajoitus ei ole mustarastaalle tyypillisin. Emo näyttää hetken tarkistavan tilannetta, kun pesä tuntuu yhtäkkiä väljemmältä. Pian toinenkin poikanen harjoittelee lähtöä. Poistuu, mutta palaa vielä useaan kertaan. Emo käy pesällä, mutta ei enää tuo ruokaa ja näyttää jopa kannustavan poikasia lähtemään. Yksi ottaa tästä vihjeestä vaarin ja lähtee. Kaksi viimeistä poikasta sinnittelee pesässä vielä seuraavan yön, huolimatta emojen sinnikkäistä yrityksistä edesauttaa niitä maastopoikaselämään. Seuraavana aamuna nuo kaksi viimeistäkin poistuvat pesästä. Pesään jää vain yksi epämääräisen näköinen paakku, joka ihmisen silmään muistuttaa popcornia. Näytti varmaan mustarastaankin silmin siltä, koska emo palaa vielä pesälle ja syö sen pois. Kyse ei ole popcornin himosta, vaan pesä pidetään puhtaana loppuun asti ja kaikki mikä sinne jää käytetään hyväksi. Emo käy vielä tarkistamassa, ettei pesään ole jäänyt poikasia. Ei ollut. Ja niin, tämä pesäpoikasvaihe on onnellisesti ohi.